Tästä se lähtee, Timso 8T-halkomakoneen kokeilu. Tähän on näköjään tämmöinen kuljetushäkkyrä lavetti tehty. Polttomoottorin teho on 5,5 heppaa bensa. Kilowateissa laskin sen olevan 4 kilowattia pikkusen päälle. Halkaisuvoima 8 tonnia, maksimi halkaisupituus 52 senttiä, maksimi halkaisupaksuus 35 senttiä. Polttoainetankki 3,6 litraa, moottoriöljytilavuus 0,6, hydrauliikkaöljysäiliö 3,5 litraa, paino 87. Pumppu näyttäisi olevan tuollainen nyrkin kokoinen murikka siinä. Naru käynnistys. Käyttövivut näyttäisi olevan siinä vähän kiristämistä vailla. Pahvilaatikolle lisätarvikkeita. Tässä on vissi pyörän akseli, olettaisin. Nämä on näitä suojusjuttuja nämä. Ruuva ja lajitelma, työkalutkin jopa. Pyörät. Tässä tuntuisi olevan jopa ilmaa valmiina. Pari kappaletta niitä. Lisää osaa. Tässä on jokunen systeemissä. Tässä on nyt näitä ilmeisesti näitä suojusjuttuja. Sitten loput kolme kappaletta tällaista peltiä. Ristihalkojan tilasin yhtä päätä tämän koneen mukana. Ehkä se pienemmissä puissa on ihan hyvä, niin säästää tuolta sylinterin estakasta liikettä ja työmäärää. Katsotaanpas, kuinka painava tämä on käsitellä, että saako sen täältä helpolla pois. Tämän näköinen, kun sitä pitäisi nyt sitten koota. 7 pulttia näköjään jää tästä uusiokäyttöä tästä telineestä. Kasausongelmia tuli. Pyörän akseli ei meinaa sopia hahloossa. Joutuu vähän viilaamaan tuosta reijistä. Ei mene pulttireikää, se ei. Ongelmia on tämän toisen puolen pyörän kanssakin täältä. Tämä ei mene taas hahloossa. Täällä on tämä laikka. Hitsattu liian lähelle tuonne, että pitäisi olla kauempana tuo laikka. Tuosta täytyy ilmeisesti rälläköidä jo. Tuolla on laikka kiinni jo tuolla, että sieltä ei ole varaa tänne päin saada yhtään. Ilman kipineitä tätä nyt ei saa kuntoa. Tuosta on otettava vähän pois. No. Katsotaanpas, meneekö se pultti nyt reikäänsä. Sama vika kuin tuolla toisellakin puolella. Ei mene. Ongelman ratkaisit vaihtamalla 10 millin pultit 8, jotka varmaan kestää tässä tapauksessa. Tässä alkoi iltapäivällä satamaa ja toin tämän koneen tänne katokseen. Tästä ei tullut tässä videoinnista mitään. Osa jäi tässä nyt vähän huonommalle tässä videoinnista. Tässä on nyt tämä ristihalkoja ja
se näyttäisi käyvän tähän päälle laitettuna. Täällä on tämä ruuvi, millä saa sitä korkeutta säädettyä näköjään. Ja kuinka täpärällä se uskaltaa tähän nostaa, kun sitten se olisikin vuorossa panna pensaat. Pensaa tänne, juu. Katsotaan. Tämä on 98, mutta tänne 93 minun mielestä pitäisi vielä käydä, jossa oli selsäkin ohjaa. Taitaa olla aika täynnä. No niin, mä aloitetaanpas tämä koneen nykiminen sitten. Polttoainetta on laitettu ja rikastin on päällä ja löysät pois vedetään tuosta ensiksi ennen kuin kiskastaan. Yksi. Kevyt on petää kuitenkin. Ei ole jäykkä. No niin, seuraava vaihe on katsottava vähän tulppaan, onko siinä mitään pensan hajua. Äkkipäätä kattoen aika kuivahkoon. No niin, kokeillaan taas. Se oli kuitenkin toi moottorin katkaisin täällä betonarun toisella puolella pimennossa ja se oli tietysti off-asennus. Nyt se on on-asennus. Kokeillaanpas nyt. Miten se saa?
niin, ensimmäiset käyttökokemukset. Kyllähän se meni. Tässä taisi tulla niin, että nämä tarvitsee vaihtaa puolta. Tämä pitempi osa pitäisi olla täällä eessä. Nyt se kiilaantuu tuohon ja vääntää näitä päitä täällä. Että tämä vaihdetaan tälle puolelle ja tämä tälle puolelle. Niin silloin se ei kiilaannut tuohon väliin se puu. Toisaalta sitten pienet puut tipahtelee.